vitu huonolla. Kiitos kaikille, jotka on tullut. Julistetaan tällä puheella, jos mä eikä saa olla puheenjohtaja, kun järjestetty nämä paikat Jarnon kanssa, niin keppänäköis vaatia vettiin avatuksi. 2012. Tervetuloa kaikille. No niin. Kiitos. Joo, se on Wunderi vittuu sitä eikä. Tää on so huonoks tää menee. Oletko poikia apua vähän? Vittu et on rankka jätkä. Varattu, varmista että voi käydä. Kyllä siin vittu, nää varmet menee punteluun. Toivottavasti se naurat tälle huomenna.